Moro, Seppo. Mitäpä se mies touhua? Eipä mitään kummempia. Oliko illan päälle suunnitellut mitään? Eipä mitään ihmeellistä. No tuukko tuossa illan päälle tähän meikän mökille, niin otetaan parit keppanit ja käyn sitten näyttää sulle yhden paikan. No, minäpä tuun. No niin, tuu sinne joskus 9 maissa niin kateella. No niin. Seppo perkele, istuaan pöytään ja kotka itelläskin. Mä join Niin, himaa minkä aloitella. paikan? Tuu pitää luvata pitää turpassi. Luppaan. Tuo kyläkaupan juo on jo jonkun aikaa. Siitä ei kovin moni Ai perkele. Niin. Täällä on... No tavallaan joo. Mä veikkaan, että ne Mankilan panimo-ukot liittyy sen jollakin. Kuka? No niitten kalja ei pitää ainoa. Miten se viina ei ole virallista? No ensinnäkään sitä, jos joku täällä päin erehtyy ponut, mennäs mulle Ai per... sinunan lopettasi. Ne ei onneksi Mistä sitä viinaa? just sieltä baarista. Ehkä sun... Eiköhän mennä. Joo. No niin, eiköhän mennä sisään. Seuraa mua, se on täällä takana. Pitää koputtaa tälle. Simo, Kuka olet? Seppo. se on naapuri. No niin, Seppo, tervetuloa. Kato, Pekka perkeles! Olavi. Hei, ootko muuten koskaan Pekka kuullut semmoista suuresta eteläfilosofista? Yksi mun lempisanoista häneltä kuuluu, että mitä hittammin tippuu, sen parempaa tulee. Siis mun mielestä ihan vittu hyvin sanottu. Ja sen lisäksi, tämä voisi löytää pidempään. Seppo, mene sinne suojaan. Tilanteessa olisi kaikki Joo. parasta, jos ei vittu ollenkaan. Niin, totta kai me ollaan.
Vaikutiinko mä silti ei mukaan oltas? Ja sitten. Seppo. Kuka Olaa. Ja oppis siinä pekaantua. naapureita joo. Ala.